näitä on, 4-5 kuskia ja muutama huoltomies. Sitten katsomaan tuo emänät ja nuo. Muodostamaan liikko. Maltillisen. No, se on hirveästi kyllä yleisöä seurattu. Välillä voi sattua ehkä, että viikasee. Ainahan se on kuopempi, mitä enemmän porukkaa siellä vahtuksi. Kesällä tullu on kyllä ihan riittävällä. Kiekkaa sun täynnä ja sykkeestä nyt en tiedä, se nousee varmaan ennen kisoja. Joo. No suora peltinen tietysti ja justiin rakennettu uusi peli. On ihan hienon näköinen. Tottakai se on viikonloppu pilaa se makkaraa, saa kilpaa paikkaa.